Nyt tulee vanhempaa tuotantoa. Tehdään nyt tää uusiksi koko keissi. Kuuntele tarkkaa sanoja. Sä ymmärrät, mitä mä teen. Jokainen kirjoittaa omia tarinoitaan. Jotkut laulaa ja räppää tai vääntää runojaan. Jokaisesta ei oo laulajaksi ja räppäriksi ja runoilijaksi. Jokainen kirjoittaa omia tarinoitaan. Voisin kertoa monenlaista. Ilosta, onnesta, surusta, ahdistuksesta. Suorasta rauhasta, musta susta heistä. Pahoista hyvistä unista. Autoista, laivoista, raketeista tai mistä tahansa. Jokainen kirjoittaa omia tarinoitaan. Jotkut laulaa, räppää tai vääntää runojaan. Jokaisesta ei oo laulajaksi, räppäriksi, runoilijaksi. Jokainen kirjoittaa omia tarinoitaan. Rakkaudesta, suhteesta, erosta, maailmasta, ihmisistä, musta, susta tai mistä tahansa. Musasta, tanssista, ruuasta, juomisesta, jalkapallosta, säpästä, lätkästä, addusta, naikista, puumasta, nuorista, vanhuksista ja siltä väliltä. Jokainen kirjoittaa omia tarinoitaan. Jotkut laulaa ja räppää tai vääntää runojaan. Jokaisesta ei oo laulajaksi ja räppäriksi ja runoilijaksi tai niistä ei tuu mitään. Voisin kertoa monenlaista Tampereesta, Turusta, Lahdesta, Mäkistä, Hesistä, Raksista, osastosta, laitoksesta, lastenkodista, menneestä, tulevasta, koronasta tai muista taudeista, kuolemasta, elämästä. Jokainen kirjoittaa omia tarinoitaan. Jotkut laulaa ja räppää tai vääntää runojaan. Jokaisesta ei oo laulajaksi, räppäriksi, runoilijaksi tai niistä ei tuu mitään. Voisin kirjoittaa eksistä tai vaikka joistain naisista, miehistä tai vaikka muu sukupuolisista. Ihan sama mitä säkin tutki selittääkin mulle. Meikä tekee sitä mitä mäkin aidostikin halun tehdä. Mistä muusta vois kirjoittaa? Poliiseista, palomiehistä, lentäjistä, opettajista, hammaslääkäristä, psykologeista, fyssareista tai vaikka pelatakin ässää. Thank you tästä.